Hyvää huomenta, muruseni. Joo, aamukahvet juotu. Ihan pihalla, nätti ilma on. Tai sadaa. Linnut laulelle ja sudenkorjalla lentelee tuolla. Ette varmaan nähnyt. Sitä mä olen seurannut kohta 5 minuuttia tässä. Joo, mitäkäs tänään meinasin tehdä? No. Kotona noppetin. Tämmösen vähän tavaroita tänne ja kaupassa ja... Näinikään. Joo. Tuli ihan hyvin nukuttuu taas ja... Äänikkään. Nokka on tukossa vähän sen ja... Mutta ei se minua haittoo. Mutta minä tavoitan kaikille morumasta päivää. Ja minä kuvaan videon. Moikka!